Voi voi, mun tekee mieli suklaata. Mä haluan suklaata, mutta ei ole. Mitä mä teen? Onneksi R-kioski on lähellä. Minä kävelen R-kioskille ja mä kysyn tiskillä, olisikohan teillä suklaata tai mitä suklaata teillä on. No tässä on R-kioski. R-kioskissa on myös kahvia ja karamellia, karkkia. Ikkunassa on lööppi, lööppejä, jäätelö, on jätskiä, lotto. R-kioskilla on paljon sellaista, mitä minä tarvitsen. Voin kysyä, onko teillä hyviä karkkeja, suklaa tai totta kai salmiakki tai limsoja. Joskus R-kioskilta saa myös hodareita, hotdog, hodareita. Ja minä tykkään lukea lööppejä. Tässä on lööppi, se on lehden informaatiopaperi. Lööppi, minä luen lööppejä kioskin ikkunoissa. On paljon ikkunoita. Luen lööppejä R-kioskin ikkunoissa. Voi voi. Minun sukkahousut ovat rikki. Ja minulla ei ole paitaa. Minun ystävällä on syntymäpäivät ja ei ole paitaa. Onkohan teillä sukkahousuja ja paitoja minun kokoa? Onkohan teillä paitoja? Tai, no, minulla ei ole kyllä paljon rahaa. Onkohan teillä hyviä tarjouksia? Onko alennuksia? Onko hyviä tarjouksia tai hyviä alennuksia? Kun mä rakastan alennusmyyntejä. -70% sopii minulle hyvin. Tai oikeasti en tykkää alennusmyynneistä, koska siellä on ihan liian paljon ihmisiä. En oikein tykkää, kun on tosi paljon ihmisiä. Mutta jos mä katson näitä hintoja, mini on tosi pienet hinnat. Kun mä katson näitä hintoja, on pakko ostaa heti 3 paria sukkia. On pakko ostaa 3 paria sukkia. Niin. Ja tässä on ihan kaunis pusero. Joo, mutta mulla on kyllä paljon puseroita kotona. Oikeastaan mä en tarvitse uusia vaatteita. Mutta tuolla on vielä lisää kauniita puseroita. Pitää varmaan katsoa.
Ja mekkoja. Mekkoja. Ja tunikoita. Voi voi, meillä on nyt uusi koti ja ei ole mitään huonekaluja. Onkohan Ikeassa tuoleja ja sänkyjä ja mattoja, koska minä tarvitsen niitä. Hei, myyjä. Missähän täällä on tuoleja? Tuoli plus tuoli plus tuoli. Missähän täällä on tuoleja? Ja sohvia. Missähän täällä on sohvia? Missähän täällä on mattoja? Tarvitaan mattoja. Paljon mattoja. Koska uudessa kodissa on paljon huoneita. Niin. Ja me tarvitaan myös lamppuja. Tarvitaan lamppuja. Ja sänkyyn me tarvitaan uusia peittoja ja tyynyjä ja vielä lakanoita, koska meidän vanhat lakanat ovat tosi huonoja ja rumia. Vanhat lakanat ovat tosi huonoja ja rumia. Mä tykkään näistä värikkäistä tuoleista. Mä tykkään näistä värikkäistä tuoleista ja myös noista lampuista. Noista lampuista tuolla oikealla puolella. Ja voi voi, nyt tarvitsemme tosi paljon rahaa, koska nyt täytyy vielä käydä Gigantissa. Uudessa asunnossa ei ole hyvää jääkaappia ja liettä ja astianpesukonetta. Onkohan teillä tiskikoneita täällä myymälässä ja pesukoneita? Niin, ja pakastimia. Onkohan teillä mikroja? Ah, nyt tuli vähän paha paikka, koska minä rakastan kännyköitä. Ja tabletteja. Minä rakastan kännyköitä ja tabletteja ja nyt kaikki rahat menevät jo pesukoneeseen ja tiskikoneeseen, mutta jos minä vähän katson Samsungin kännyköitä, koska minä pidän Samsungin kännyköistä. Ja Android-tableteista ja iPadeista. Voi voi. Voisin vähän myös katsoa näitä läppäreitä. Täällä on paljon läppäreitä. Hei myyjä, voisitko vähän esitellä minulle tietokoneita ja läppäreitä? Minun
ystävällä on syntymäpäivä. Ja kun minä olin vaatekaupassa, minä ostin hänelle mekon. Ja nyt minä olen postissa. Onkohan teillä postimerkkejä? Minä haluaisin lähettää tämän paketin Ruotsiin. Mitä minä tarvitsen? Ja äidille minä haluaisin lähettää. Tuolla on ihania kortteja. Haluaisin ostaa kortteja ja postimerkkejä. Myyjä kysyy minulta, onko sinulla henkkareita? Onko sinulla henkkareita? No, onkohan minulla henkkareita? Missä minun rahapussi on? Täällä on minun rahapussi. Joo, on mulla ajokortti. On mulla henkkarit mukana. Sitten minä saan, mitä minä haen postista. Kun minä lähetän, en tarvitse henkkareita, mutta kun minä haen paketin, tarvitsen. Nyt Suomi 100 vuotta postimerkkejä on postissa. Minä tykkään näistä muumimerkeistä. Minä ostan muumimerkkejä. Postimerkkejä postista. No, pankista minä nostan euroja ja seteleitä hyvin harvoin. Joskus minä käyn pankissa, mutta enemmän vanhat ihmiset käyvät pankissa. Mutta oliko 100 vuotta historiassa 100 vuotta sitten? Oliko pankkeja? Nostatko sinä pankkiautomaatista seteleitä? Seteleitä, paperirahaa tai kolikoita, euro, 2 euroa. Käytätkö sinä kolikoita? Minä en tykkää euroista ja seteleistä minun rahapussissa. Minä maksan normaalisti pankkikortilla. Pankeissa ei enää käy niin paljon asiakkaita kuin aikaisemmin historiassa. Minä käytän internetpankkia, nettipankkia. Käytän erilaisia kortteja, pankkikortteja. Tokmannilla on alennusmyynti. Ehkä minä haluan punaisia sydänilmapalloja. Voi olla, että minä tarvitsen samppoita tai hiustenhoitoaineita tai ripsivärejä tai deodorantteja, saippuoita tai punaisia ilmapalloja. No, on vähän sekaisin. Minulla aamulla usein on vähän tukka sekaisin ja ehkä voi olla tarvitsen kampaajaa. Saisko teillä leikkauksen ja
Ehkä mä haluaisin vähän kiharoita ja raitoja. Saisinkohan mä raitoja ja kiharoita? No, normaalisti en tarvitse kampauksia, mutta jos on isot juhlat, niin voin kysyä, saako teiltä kampauksia? Mä haluaisin, se on permanentti rakennekäsittely. Haluaisin rakennekäsittelyn mun hiuksiin. Tai haluaisin laineita, vähän kiharoita, vähän laineita kampaajalla. Tai ehkä rastat. Sopisiko minulle rastat? Ei, en ehkä ota rastoja. Ja vielä, koska minun kaverilla on syntymäpäivät, minä menen kukkakauppaan. Ja täällä on kauniita kukkia. Mitä kukkia sinä haluat? Vai ostatko taimia ja siemeniä? Pieni sinä itse kasvatat kukan. Pieni taimi ja sitten sinä itse kasvatat. Olisiko teillä taimia? Olisiko teillä siemeniä? Tai ehkä minä ostan ruusuja. Tai nyt tulee kevät. Minä pidän myös tulppaaneista. Voi olla, minä ostan tulppaaneja. Mutta ananas on ihanan oranssi. Minä ostan ananaksia. 3 tai 4 tai 5. Ostan paljon ananaksia, koska ne ovat iloisen värisiä. Ja äidille minä ostan keltaisia ruusuja, koska äiti rakastaa ruusuja. Myös minä pidän ruusuista.